jassoota, jassoota. Tommonessa nostelen tossa noita puusäkit, niin tuota vähän tuonne pinnon. Ois pitänyt ottaa tosta kyllä noita lavoja muutamaa tuohon piikille. Tarkoitus on, minä vähän tässä lämmittelen tuota konetta ja vaihtelen nuo hydrauliöljyt tähän pooriin. Pari lampua tuohon saa nostaa noin. No perkelee vettä muuten. Joka kohta on täällä vei. Mahdotonta on tämä vein kanssa tämä elämä. Saan tuota muutaman lavan otan tuohon piiksi. Säkit, mutta tajan nyt noita säkkiä ruveta, sen pitää sahalla vähän tehdä tuota sijaa. Jätän nuo lavat tuohon ja huomenna pouta keli niin kahtele. Rupen kahtelemaan tuota öljypaikkaa.